Mä en edes tiedä mistä aloittaa. Meinaan, tiedättekö te puhutte? Ei miten menee? Onko sulla mitään käsitystä? Mitään käsitystä kuka mä oon? Itse asiassa, sillä on väliä. Voi pojatko kaunista. Kuunteliko sä? Ok. Ruoho kasvaa, linnut lentää, aurinko paistaa. Ja veli, mä satutan ihmisiä. Poukka. Mä oon luonnon voima. Poukka. Jos sä olisit sieltä mistä mä oon kotoisin, sä olisit vittu kuollut. Poukka.